Miksi te kysytte aina sieltä multa, että mä olisin videoilla ollut humalassa? Mä en muista, koska mä olisin viime kerran ollut humalassa, mutta ehkä uuden vuoden aattokin voi olla semmoinen aika tai juhannusaatto tai joku, jolloin voi ottaa jotain, mutta en mä viime aikoina kauheasti humalassa ole ollut. Tipaton tammikuu on ihan naurettava juttu. Tipaton tammikuu, mikä helkkari semmoinen oikein on. Mutta tässä liikkeessä ei käydä sitten tammikuussa, jos vietetään tipaton tammikuu. Tää liike on täynnä kaikkia hyviä juomia, jos ei vietä tipatonta. Mä en ole vielä päättänyt, että vietänkö mä tipatonta, koska mä juon niin vähän. Niin olisi sääli, että koko tammikuu, jos tekisi joku päivä mieli juoda jotain, niin mä en kyllä vietä tipatonta tammikuuta. Mut lähdetään kysyä muilta sitten, että mitä ne tykkää tipattomasta tammikuusta. Vietätkö tipatonta tammikuuta? Voisin pitää. Mä oon miettinyt, että yleensä. En mä ole yleensä pitänyt. Mut nyt sä meinaat pitää. No. Mun mielestä voisin, se on ihan, mun mielestä, no okei. Okay. No pidetään, joo. Vietätkö sä tipaton tammikuun? No mulla tulee tipaton tammikuun silleen käytännössä luonnostaan, koska mä niin vähän käytän alkoholia muutenkaan. Karoliina. En. No niin, Pete, vietätkö sä tipaton tammikuuta? En kyllä vietä, mulla on yksi reissu, niin siellä on maistettava hyvä ruokaa, vähän viiniä, niin muuten ehkä olisin voinut miettiä. Ari. En vietä, koska käytän niin vähän alkoholia. Mä yhdyn kans tuohon Peten kommenttiin, en oo tipattomaan, mulla on kans reissu edessä. Vietän samaten helmimaalis ja niin poispäin. Eli sä etkö mitään? En. Okay. Miks pitäis olla tipaton tammikuun? Silloin joku alkoholiongelma, jos pitää tipattoman tammikuun. Ei mun mielestä tarvitse mitään tipatonta tammikuuta. Pitää aina tietää mitä ottaa ja ei saa koskaan ottaa liikaa. Viina on monelle iso ongelma. Ja se maksaa meidän kansantaloudelle tosi paljon ja sille pitäisi tehdä jotain. Ja mä oon sitä mieltä, että laki pitäisi muuttaa sillä, että ihmisiä voi pakosta ohjata hoitoa silloin, kun näkee, että niiden ongelma on niin iso, että ne ei itse tajua, mistä on kysymys. Tää on semmoisia asioita, jotka on erittäin tärkeää ja mun mielestä niihin pitäisi saada muutos. Ja mä oon puhunut ministereiden kanssa ja ne sanoo aina, niin kuin ne aina sanoo, että hyvä idea, mutta tätä pitää viedä eteenpäin. En mitään kuitenkaan koskaan eteenpäin vie. Vietätkö sä tipatonta tammikuuta? En vietä. Miksi? No minkä takia mulla ei ole syytä, mulla ei ole mitään ongelmaa, minkä takia mun pitäisi tehdä se. Hyvin sanottu. Kiitos. Meinaatko viettää tipattoman tammikuun? Ei varmaan ensimmäinen päivä lähde, mutta toinen sitten. Toinen ja sen jälkeen koko joo, tammikuun. Kyllä. Hyvä, kiitos. Hyvää uutta vuotta. Samoin. No niin, tässä käytiin Alkossa ja katsottiin vähän mitä juomia on, mutta kyllä mun mielestä asia on niin, että jokainen tekee niin kuin ne itse tykkää ja joillekin tekee hyvää viettää tipatonta tammikuuta, koska silloin se maksa puhdistuu sen kuukauden aikana. Ne, jotka ei juo paljon, niiden ei kannata viettää, mutta jokainen tehköön niin kuin ne haluaa. Hei, muistakaa muuten yksi juttu. Liittykää Liike Nyttiin, liikennyt.fi. Kaikki nuoret, tulkaa mukaan siihen päättämään. Ja seuraavassa videossa katsotaan, mitä tapahtuu taas.